Tervehdys. Tervetuloa Paunuun, vehreään, puistamaiseen, omakoti- kautta rivitalo pientaloalueeseen. Alueelle. Nyt ollaan Pyrypolulla, eli Paunun ylimmäinen poikkikatu, puistoon rajoittuen. Ja täällä meillä on tänään tämmöinen todella kodikas, kiva, tyylikäs omakotitalo esittelyssä. Isosta eteisestä, missä mahtuu isompikin porukka vieraita vaihtamaan kenkiä, jalkaa ja vaatteita päälle. Siinä on mukava tulla sisälle. Ikkunat on etelän suuntaan, ne on uusittu, kuten myös kattoja, lämmitysjärjestelmät ja kaikenlaista remonttia. Olohuoneessa tunnelmaa tuo avatakka ja tässä nykyään talon päämakuuhuoneen, niin alun perinhän se on tarkoitettu ilmeisesti kirjastohuoneeksi. Käy hyvin näinkin, monikäyttöinen, tuohon voi laittaa vaikka oven tai sitten käyttää sitä niin kuin kirjastona, niin kuin se on alun perin suunniteltu, mutta paljon vaihtoehtoja. Pihassa on autokatos, varasto ja sitten tuommoinen niin sanottu vierastalo vanha. Täällä on vaatehuone ja sitten tämmöinen pirtsakavärinen vessa. Ja sen jälkeen pääsemme keittiöön. Tää on tämmöinen romanttinen, tyylikäs. Paljon kaappitilaa, laskutilaa niin, että leipoo pystyy. Ja keittiön ikkunat kattelee tuonne rauhalliselle puistoalueelle. Apukeittiö eli kodinhoitohuone. Täällä on kaikki tarvittava. Kaappitilaa reilusti, laskutilaa, pesukoneliitännä, lavuaari. Ja sitten onkin kylpyhuone, missä on tämmöinen tyylikäs poreallas. Ja tämmöinen 4-5 pyllyn sauna, mistä löytyy äärimmäisen hyvä vuolukivikiuas. Mulla on kerran ollut tämmöinen samanlainen vuolukivikiuas ja tykkäsin. Kuivauspatteri, koska täällähän on tietysti vesikiertoinen lämmitysjärjestelmä. Ja sitten tänne puiston puolelle avautuu tosi hieno terassialue. Järälläköyvä naapuri. Ei ole paljon pihaa, eli ei liikaa puutarhatöitä, mutta terassi on katettu. Siinä voi naapurin rälläkönnistä huolimatta ihan rauhassa ottaa aurinkoa tai nautiskella saunan jälkeen vilvoittelusta. Seuraavaksi me voidaan mennä sitten vaikka yläkertaan. Täältä löytyy mielestäni aika tyylikkäästi patinoitunut panelointi. On lyöty muuten kalliilla kuparinauloilla kiinni. Talon tämmöinen pikkulainen makuuhuone, missä on sitten eteläparveke. Täältä kattelee kivasti Paunun ylitse. Tilaahan tässä on mukavasti. Sinne saa työpöytää ja tänne sänkyä. Sivuvintti. Sitten vaatehuone numero 2 ja vaatehuone numero 3. Niitä täällä piisaa. Sitten täällä on lastenvessa. Niin kuin näkyy, niin tila on mukavasti. Sitten täällä on perheen vahti. Ja täällä on vielä toinen samankokoinen makkari. Eli makuuhuoneita on 3-4 käytöstä riippuen. Talo sopii hyvin suomalaiselle normaaliperheelle tilan käytön puolesta. Mahtava sijainti, pari kilometriä kouluun ja Sääksärven keskustaa. Keskusta kehittyy, ulkoilumaastot lähtee takapihalta. Mitä voisi olla parempi? En oikein mitään.